hörpätään vielä kahvit. Ennen kuin hypätään fillarin jakkaraan. Jotta hyvää huomenta, Ville. Hyvää huomenta, Esko. Kuinka nukuttiin? Oikein hyvin. Ei tarvinnut unta houkutella tänäkään yönä. Viimekään yönä. Viimekään yönä. Joo, onhan nämä ollut aika tommosia sportin täyteläisiä päiviä, niin kyllä uni nopeasti tulee. Eilen illalla tässä vielä istuskeltiin jonkin aikaa tulilla ja hyvät ruuat ja iltapalat ja letut ja kaikki väännettiin, niin oli hyvä täydenvatkan viereen kömpiä sitten. Ja oli kyllä siinä vähän aikaa lueskelin ja sitten ajattelin, että vilkaisenpas vielä ulos, niin revontulet syttyi tuohon pohjoiselle taivaalle. Niin oli aika mukava yllätys. Kruunas illan, kruunas päivän kyllä, että näki ihan kunnon reposet. Joo, ne oli kyllä hienot. Joo. Itsehän tyydyin katselemaan niitä teltan oviaukosta. Tässä nyt ollaan aamupalaa vedelty ja vielä tosissaan kahvit keitettiin. Ja päivä alkaa tosi harmaan. Näkyvyys on noin 25 metriä. Varmaan sitä luokkaa. Joo, on sumppunen on päivä alkamassa ja vähän uskalsin rauttaa tuossa Yrriä. Säätiedotusta katoin, niin saattaa olla, ettei tästä ihan kuiva päivä tule. Niin, se taitaa sataa sopivasti sinne asti, kun me ollaan arvioitu, että me ollaan takaisin Posion keskustassa. Joo. Tai Pentikillä. Joo. Saa nähdä sataako se koko liikkeelläoloajan nyt sitten. Mutta. Ja pitää vaan varustautua kunnolla ja asennoitua siihen. Varustautua kunnolla, että laittaa tarpeeksi vaatetta, koska nyt ei ole 10 astetta lämmintä. Tosi tämmönen mukava rapsakka aamu melkein. Pikkasen on saanut sormet kohmeessa tässä kosteita tarppeja rullailla taas tonne pusseihin, niin vähän mennään sormiin käydä. Mutta joo, Posion seikkailu viimeinen päivä edessä ja se on varmasti elämys, oli ilma mikä tahansa, koska mitä mulle olet vähän reittiä tuossa raottanut, niin aika mielenkiintoista settiä olisi luvassa. Joo, me mennään se tuosta Livojärveltä lähtee tuo harju, minkä päällä menee tuommoinen maastopyöräreitti. Pitäisi olla helppo maastopyöräreitti. Sitten siellä on, ennen kuin harju päättyy, niin siellä taitaa olla sitten soutuvene. Tehdään pieni veneilysiirtymä siinä. Okay. Ei taida olla kuin ihan parikymmentä metriä varmaankin. Niin, joku venelossi. Joo, venelossi-tyyppinen tai näin. Ja sitten ajetaan vielä yhden saaren läpi, missä menee ymmärtääkseni pitkospuut. Joo. Ja siitä sitten takaisin mantereille ja hiekkateille. Joo. Mutta tosiaan tuossa nyt kun lähdetään, niin siihen tulee yksi hieno kohta. On tässä Livojärvellä menee toi maantie menee just tuosta järven läpi tuommoista kannasta pitkin. Joo. Se on upea paikka kanssa. Joo. Katsotaan mitä saadaan filmille tallennettua, koska sumppusta on. Mutta tosi mielenkiintoiselta kuulostaa reitti. Niin. Hörpätään kahvet loppuun ja lyödään loputtomat fillareiden niskaan, niin päästään reitin päälle. Nähdään siellä. Jummo. Kiitos ja näkemiin. Mä sanon ihan nämä asiat.
Päivä eka 10. Lähin käy ennen kuin loppuu. Hirveen mäki. Tää ei voi olla mikään aivan hyvä vaatimus, koska oli, että sinne vuokrakämpälle saa ajaa auto. Tai jonnekin. Joo. Vetää rauha. Näin. Mennään yli, kun ei vielä saada. Pistesi on enemmän kuin 3 käsiä. Näin pois. Käy. Joo. Morjesta, Ville. Morjesta, Jaska. Kuis menee? Oikein mukavasti ollaan Livohkassa. Ollaan Livohkassa. Lähdettiin Livohkaan. Lähdettiin Livohkaan, joo. Joo, aamupalan jälkeen siitä lähdettiin ja kun saatiin kamat fillarin jakkaraan, niin vähän niinku ilma kirkastui. Se semmonen hernerokka sumu hävisi siitä ja me saatiin niinku 2,5 tuntia tässä ajaa ihan niinku kuivassa kelissä, hienossa ilmassa. Upea oli se se kapea Livojärven se yli tie menevä tie, joo. Tosi makea. Jep. Matalalla menee tie ja matalalla järvet. Se oli Joo. aika todella hieno paikka. Ja siinä kohti sitten tuli hyvästeltyä Posion Riviera. Kyllä. Joo. Ja semmoinen pro-tippi tähän väliin, että perjantaista sunnuntaihin olisi ollut kotakahvila auki. Me ollaan nyt maanantaina siinä. Jäätiin ilman kahvia ja pullaa nyt, mutta ei se mitään. Joo. Ja sitten siinä oli tovin matkaa hiekkatietä ja sen jälkeen päästiin hienolle reitille. Vähän semmoisen pelan sekaisin tunteen odotin, kun Ville sitä kehui, että lähdetään niin kuin maastotiereittiin. Maastopyöräreittiä pitkin menemään 9 kilometriä. Mutta se osoittautui aivan joksikun muuksi.
Joo, se on siis semmoista leveätä mökkitietä, olisiko se semmoinen kuvaava sana. Eli juuri toi Hirsiniemen retkeilyreitti. Joo. Oikein lepposta ihan hyvinkin helposti meni meidän pyörille. Joo. Ja sekin vielä meni helposti, kun se siitä sitten, kun se tie tavallaan loppui, niin sitten se vaihtui ihan semmoiseksi kapeaksi single trackiksi. Niin sekin ajettiin ihan tähän reitin erikoisuuteen. Joo. Reitin erikoisuus. Makeata tuommoista hiekkarantaa pitkin, niin tulee tähän vesistöylitykseen. Eli pieni välppääminen tietysti veti yksi pyörä kerrallaan yli siitä ja sitten kun on ylitys tehty, niin molemmissa päissähän pitää tietysti olla vene. Eli se on tärkeää, että ei jää niin, että molemmat veneet toisessa päässä ja sitten tuolta tulisikin vaeltajia. Se olisi todella ikävä yllätys, kun tuut tuohon rantaan ja on 2 venettä, mutta ne on vastarannalla. Kyllä. Pitkähän toi matka ei ole sinänsä, että 20 metriä. Joo, tai jos nyt näin olisi kesäkelillä pystyisi uimaan, nyt olisi ollut vähän ehkä vilposta lähteä. Mutta venet takaisin aina toiselle puolelle. Joo. Ja melkein päästiin tänne toiselle puolelle, niin sitten alkoi sataa vettä. Että sitten ajateltiin, että viritetään tarppi tähän ja tehdään sapuskat, niin jaksetaan sitten toi loppumatka hyvin kampea pyörittää, kun saa vähän evästä sisään. Ja kyllähän tähän liki 20 kilometriä tulikin, että onhan se on niinku tauon paikka. Jep, ihan hyvää aikaa. Kyllä. Mitäs sulla on menussa? Mulla on menussa Savukosken tattipasta. Mulla on taas poromiehen savuporokeitto. Joo. Keitto tekee hyvää tälleen sadepäivänä. Saa lämmintä lientä juoda viimeisenä siitä. Olipas maittavat sapuskat. Oli. Mulla on vielä suklaapatu. Joo. Ajateltiin tässä syödessä, että kun meillä ei tosissaan enää pitkä matka ole tätä retkeä jäljellä enää kuin tuommoinen 20 kilometriä. Ja tämä kuvaushomma on pientä säätöä aina vesisateessa ja sitä ei niikseikään tule tehtyä, niin ajateltiin, että joskin taputeltaisiin tämä niin kuin reissu tähän. Vedettäisiin vähän, ynnältäisiin yhteen. Kyllä. Niin. Jotta kiitos Ville upeasta retkestä. Kiitos Jaska, oli erittäin mukavaa. Meitä kyllä ilmat suosi. Vaikka niin kuin välillä tulee vettä ja välillä tulee vettä, niin se ei niin kuin ole meidän menoa haitannut. Todella upea reitti, kaiken kaikkiaan uskomattomia maisemia, hienoja graveleita, upeita ylämäkiä ja pitkiä suoria tällekin retkelle mahtuu. Niin, joo, varsinkin ne ylämäät. Ai että me nautittiin niistä. Jotta kelles me lähettäisiin tämmöistä Posion 250 kilometrin gravel-loopia suosittelemaan? Varmaan semmoiselle, joka on niinku vähän enemmän kuitenkin polkenut, koska tässä on pitkiä päivämatkoja. Toki me vedettiin eilinenkin, että oltaisiin me voitu jakaa eilinenkin päivä vaikka kahtia. Siinä nähtiin muutamakin ihan sopivan näköinen leiripaikka niin kuin matkan varrella. Semmoinen, joka osaa olla myös omavarainen, koska tuossahan ei ole kauppoja nyt matkan varrella sitten. Ei mitään. Kun Posiolta lähdetään, niin seuraavan kerran kauppaan, kun tulee takaisin Posiolle. Että jos omaat kalastustaitoja tai kannat metsästyslupaa mukana, niin evästä voi saada. Mutta niin todellakin semmoinen niin omavaraisuus tälle retkelle on kaiken A ja O, että jotta kaiken mitä sillä retkellä tarvit, niin sun pitää kantaa se mukana. Sitä vettä lukuun ottamatta, mutta sapuskat pitää kulkea laukuissa. Jep. Ajoteknisestihän tuo reitti ei ole niin kuin hirveän vaikea, lukuun ottamatta sitä yhtä pientä metsäpätkää, mutta katsotaan, onko siihen tulevaisuudessa tulossa jotain sitten helpotuksia. Muutenhan on niin kuin tosi helppoa alustaa tarjolla. Kyllä. Joo. Videon kuvaukseen mä laitan tämän meidän seikkailun GPX-jäljen. Sinne tulee myös kohta, mistä voit sitten tulevaisuudessa ladata sen oikein reitin. Koska tämä osittain tosissaan tämä reitti on vähän niin kuin työn alla vielä. Niin
Tämä oli vähän tämmöinen mukautettu seikkailu tällä kertaa. Jep. Jotta reittiä ja polkua ja hiekkatietä täällä riittää enemmäksikin aikaa, että nämä ei varmaan ihan hevillä lopu, mutta tämä oli tämmöinen luuppi, mikä nyt tehtiin. Upea kierros, upeissa maisemissa. Ja just toi, niin kuin sanoit, että hiekkateitä riittää, niin kuinka monta haaraa me nähtiin, että no mitähän tuollakin päässä voisi olla, että jos on niin kuin aikaa vaan ja mielenkiintoa käydä tutkimassa, niin nimenomaan täällä on kyllä on ajettavaa. Mikä itse tässä niin kun jäi mieleen, niin on se, nyt kun muistat näiden paikkojen nimet, eli se Korouoma, niin se niin kun reitistön patikoiminen, kun siellä on niin paljon niitä palveluita ja se näytti niin huikealta se mesta. Niin, samoin tämä edellinen Harjanne, minkä yli tultiin, tämä Hirsiniemi, niin sielläkin on paljon retkeilyreitistöjä, että niin kuin, vähän niin kuin teki mieli hypätä pois satulasta ja lähteä niitä rantoja kulkemaan ja ihan kuuntelemään. Todella kaunista ja komeata. Itselle tämmöinen maisema, missä on vettä ja metsää, niin osuu sieluun ja syvälle. Oi, ja nämä harjut ja nämä on kyllä semmoista, se on vähän sama, että tämä on niin kuin semmoista omaa suosikkimaastoa. Ai. Olisiko meillä vielä jotain pro-tipsejä tähän? Itsellä ainakin tuli semmoinen mieleen, itse asiassa Villestä ehdotti, kun retkeä suunniteltiin, kun oli tiedossa, että meillä tulee vähän patikkaakin tässä, että tulee käveltyä. Niin mulla on ihan maastokengät, flättikengät, ettei ole luppopolkimia ollenkaan, että mä oon mennyt yhdillä kengillä koko tämän matkan. Niin. En ole ennen gravelpyörää flättipolkimilla polkenut, mutta oli todistettu, että toimii. Joo, just näin. Ja ketjuöljy. Joo, tuossa eilenkö se oli se kova kaatosade. Joo. Ja sitten nuo hiekkatiet, kun sattuu menemään aika rapaiseksi ja heittää tietysti pyörään, tai renkaat heittää pyörään ja voivan siirtoa sitä, niin joku pieni rätti ja se ketjuöljy, niin ei käy niin hermoa se ketjujen rahina ja kitinä. Joo. Ja tekee tietysti hyvää voiman siirrolle. Tekee vähän miellyttävämpää siitä polkemisesta, kun homma toimii. Jep. Ja tarppi ei ole ollenkaan huono vaihtoehto. Oot sitten millä tavalla vaan liikenteessä, että jos niin kuin sade yllättää, niin se on helppo virittää tuohon puiden väliin. Ja saa sitten evästää rauhassa. Menee ainakin itselläni jo ostoslistalle tämmönen kevyt pieneen tilaan menevä tarppi, vaikka teltassa tykkää nukkua, niin on tää niinku nytkin tässä tauolla, niin tässä on ihan hyvä olla. On vähän miellyttävämpi olla, kun blokkaat on tuulen tuolta järven toiselta puolelta ja sitten toki tää saa sateensuojassa olla. Joo. Suomi on seikkailijan paratiisi ja Itä-Lappi seikkailuineen tarjosi kyllä itselle niin kuin elämän kokoisen elämyksen, uskomattoman eeppisen seikkailun, jota ihan varmasti tuun siellä kiikkustuolissa muistelemaan. Ja omaa muisteloitahan se helpottaa, että videon tynkää on luvassa, että sitten voi itsekin näitä joskus näihin maisemiin palata. Nimenomaan. Ja toivottavasti myös livenäkin vielä joskus, koska hienoja paikkoja. Jep. Jos et ole sattumoisin katsonut sitä meidän Korvatunturin seikkailua, niin ei ollut pöllömpi retki sekään, niin katoppas se. Linkin siihen löydät videon kuvauksesta myös. Jotta mulla ei enempiä sanottavia ole, tuleeko Villellä jotain aatoksia mieleen? Ei muuta kuin kiitos, oli upeat. Montako päivää me nyt oltiin? 9 päivää maastossa. Joo. Kimpassa. Että... Joo, niin yhteensä Korvatunturi. Niin, Korvatunturi ja tämän. Tähän tämä Itä-Lapin gravel-saaka meidän osalta päättyy, ainakin toistaiseksi. Katsotaan, toivottavasti päästään uudestaan pyöräilemään joku pätkä täällä kimpassa. Kiitos. Kiitos. Joten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin
loistavaa syksyä teille, talven odotusta, mitä ikää. Pysykää liikkeellä, kerätä ketjuja, turvallisia taipaleita. Palataan taas. Se on moro. Moi moi. Joo. Two men, two bikes. An endless gravel road. Join the adventure. When they push on their limits and beyond. Sitten tulee sulle trailer. Siinä tulee sulle sammut nyt. Mulla on päällä onne. Onko? Tulee kaikki nämä meidän sekoilut. Hyvä.